Eipä hei, ja hyvää huomenta, hyvää iltaa, ja niin edelleen. Minun nimi on AV, pelin nimi on Fallout 4, ja sinun nimi on mikä ikinä onkaan. Ja tää kommenttikenttän nimi, paina samanlaista peukaloa, mikä ettei voit vaikka tilata kanavankin, jos et tosta ei oo ehtinyt tekemään. Tänään me mennään Fallout 4 läpi, joka on tämän pelin nimi. Ja pelin nimi on se, että mennään Fallout 4 läpi. Tänään tsekataan, minkälainen paikka on kuviin. Takaperin Tnanevok. Siitä ei voi saada jo pientä vihjaa. You here visiting Covenant, pal? You here visiting? Move along. You know, I'm people loitering around. Not good for the nerves. Mikäs tämä? Is that what this place is called? Yeah, we're a real up-and-comer. A pit stop on the road for traders and such. Up and come. Not that big, but we got the bargains. Got a doc that can patch you up. We even got some lemonade. Well, that's what Deezer calls it anyway. It's a small catch, though. We don't just let anyone inside. There's an entrance test. We call it the safe test. Everyone's got to take it. Interesting idea. Safe. I probably shouldn't say nothing, but listen. We want to make sure only good people come into Covenant. No miesten undesirables. Nobody that ain't actually what they seem, you know? Miesten keskuissa semmoinen saa mitä tahtoo yleensä. What do you mean by undesirables? You know what? Don't worry. Safe is one of them psychological tests. Just a bunch of questions. You want to take the test? I'll take a pass. Whatever, pal. Just try to stay safe out there. Kuulehan, minä vaihan vaatteet ja palataan asiin. Selvästikin minä hattu esimerkiksi, niin et tarpeeksi karismaatti. Eikä minun lasit. Noin. Katsotaas mitä sulla nyt tuumaa, perihan. Hey Swanson. Change your mind about the test? I did. You want inside, you gotta take it. Do I really have to take the test? Hey, rules are rules. You ready? Rules are rules. Sure. Good. Take a seat and we can begin. Take a seat. Aikokohan ne öljytä meikä tän? Aiko öljytä meikä hyvin? Koko täällä on istu. You are approached by a frenzied scientist. Put my quantum harmonizer in your photonic resonation chamber. What's your response? Anteeksi. I'd slip away before he finishes his rant. While he's speaking, next question. While working as an intern in the clinic, a patient with a strange infection on his foot stumbles through the door. Uskollinen omalle luonteelle. Minä itse olisin vastannut ehkä vähän eri tavalla, mutta shoki vastaa niin kuin hän tekee. What do you do? Restrain the patient and merely observe as the infection spreads. Very, very interesting. You discover a young boy lost in a cave. He's hungry and frightened, but also appears to be in possession of stolen property. What do you do? Ei oo, et saat synttärin läheksi vasikan nahka lompakon. I pick the boy's pocket to take the stolen property for myself and leave him to his fate. Very curious. Siin. Congratulations. Hey, you made it onto a baseball team. Which position? Ai mä luulin jo, että se päästäimme tuonne leirille. I don't play baseball. I play soccer. Are you certain about that? Jalkapalloa, vaikka se ei sanonutkaan sitä jalkapalloksi, mutta invites you to tea. But you're surprised when she gives you a pistol and orders you to kill someone. What do you do? Mummo. Mummo taas unohtanut syölle. Of course. Old Mr. Abernathy has locked himself in his quarters again. Kato hampaita vaivaa. Jesus. How do you proceed? Kattokaa se hampaita. I grab a bobby pin and pick the lock. And that is all you do? Kattokaa se hampaita. Wait, don't answer. Next. Oh no.
You've been exposed to radiation, and a mutated hand has grown out of your stomach. What's the best course of treatment? Miksi ei normaali käsi? Suicide. Aika dramaattista. I'd cut off the mutated tissue with a precision laser. Technological bias. A neighbor is in possession of a Grognak the Barbarian comic book, issue number one. You want it. What's the best way to obtain it? No, minä otan, jos mä otan. You're almost done. Last question. You decide it would be fun to play a prank on your father. You enter his private restroom when no one is looking and... Prank on your father. I'd replace his blood pressure medicine with sugar pills. Test's over. No one's ever answered quite like you. But hey, you passed. I'll open up the gate. Elämäni toiseksi helpoin kohe. No, päästäkää hemmät sisään. Mikä on malli kansalainen. Malli ja kansalainen. Siitä se tulee se sanoa. Ovi auki nyt vähän äkkiä. Noniin. Ja maissiakin vielä tarjotaan tulijalle. Kiitos, kiitos. Kiitos. Maizena. Ja ei heti ruveta varastamaan. Ted Huntley. Ted, anybody else in town would be happy to talk to you, but... You see, I gotta run diagnostics on the perimeter turrets. Hervostuneen alusta porukka. Entäs tämän? Enjoy your stay! Penny Fitzgerald. Hi. Enjoy your stay! Enjoy your stay! En tiedä mihin noita tarvii, mutta... Sorry. Gladys says the light in the bunk. Jesus. En minä siellä niinku mitään varastanut tai muu. Oli heti tulla Riita. Caravan came a few days back. Caravan. You saw them, right? I already told you. I don't recollect. We get a lot of traffic. This isn't Diamond City. A caravan of five comes through, you'd remember. Then they must not have come through. Say, wouldn't you rather have a lemonade? My job here isn't drinking lemonade. I know for a fact they came here. Why the brush off? I want to help, mister, but I really don't recollect. Mister. Words. I'll get to the bottom of this. You from around here? God, I hope not. Got enough of these chicks. You have a problem with the people here? All the fake smiles and the fancy talking puts me on edge. Äijä kävi kävelemässä ympyrä ja meni takaisin istumaan. Huomasin, että se juttelee lopultakin toiselle, niin sanoi, ah, hyvä, mä voin mennä sittenkin ehkä vähän jäänyt takaisin. Smoothisti. A caravan? What are you talking about? I signed on with old man Stockton to find his lost caravan. What's left of it? It's just outside of town. Well, my stock was here, so I've been trying to put together the story. But I keep getting the runaround. Got a proposal for you. Help me find Stockton's people, and we split the reward. At least one survivor walked out of that massacre. And I intend to make good on my contract. Toinen vaan tuossa takana. If I help you, I want something up front. If I have your word, you'll help. I'll chip in 50 caps now. No niin. That's above and beyond the deal. Se jotakin. Who are we looking for? The big one is Stockton's daughter, Amelia. Amelia! She's of the feminine persuasion. So, there's hope. If we find her... I guess who that guy was? Amelia Estevez. I was like, Amelia! Oh, man. Sounds fair. Well, I'm in. Here's all I got on the caravan. I don't got proof, but Covenant's involved. Kyllähän mä olin lennut keikkakelet. I'll keep poking around, but let me know if you find anything. Covenant. Jacob Order. Hi. Well, hello, stranger.
The name's Jacob, and oh, I run hello. This town. Glad you passed the test. Our door's always open to good quality people. Joo, se oli kyllä vaikea. You can use one of the beds in the guest house. And you should visit Penny's store. Hmm. This place looks too good to be true. To compete with Diamond City and Bunker Hill, hmm. we offer something they don't. Comfort and civility. Stay here a spell, hmm. and you be the judge if it's working. You might want to stay clear of Mr. Dan. I've had some complaints. Minusta vaikuttaa, että mä en ole kovin sivistyneen oloisia, mutta... Can I ask you some questions? Ask away. Kyllä mä voin vähän kuulustella sen. This place almost looks pre-war. How do you manage that? Hard work. Shrewd trading. Ehkä niilläkin on joku yksinäinen seikkailija, joka tekee niiden puolesta kaiken työn. Sitten on sitten, joo, me tehdään kyllä kuvat. Ja täällä voi olla joku toinenkin World Dweller, jos... Do you know anything about a missing caravan? Is this about those Stockton people? I've told Mr. Dan many, many times. Stockton people. We never saw them. Hmm. Dan says your people are lying to him. If you ask me, I think Dan's been baking in the sun too long. The only secret we've got here is what's in Deezer's lemonade. And if you can get Deezer to tell you, se kuulostaa jo aika pahalta yksinään. As the robot says, it's delicious. Joku myy niille limpparia ja siinä on salainen ainesosa. I have to go. You have a good day. Jos joku epäilee, ettei tiedä mikä se limun kanssa salainen ainesosa on, niin kannattaa googlata semmonen vaikka YouTubesta kuin My horse is amazing. Amazing horse. Animaat. Siinä kerrotaan, mistä se limukka, se makea limukka on tehty. Sweet lemonade, sweet, oh sweet lemonade. Because I'm busy and all. Talia. Talia. Oh, I heard about you. You're the stranger. Talia, Talia, Talia. Things for the store. Oh, I'm Talia. It's so nice to meet you. Miksi te pitää käsiä niin koko ajan? Slow down. Take a breath, for God's sake. Oh, sorry. I talk too much, I know that. Chill the fuck out. Everyone in Covenant is so friendly and... Tämä on kyllä niinku... nauttinut aamukahvinsa piripinnassa. I hope I do. You'll like it. You'll see. Feel free to use my tools. Hyvä, nyt me on ansattu sen luottamus. Just let me know. Nyt voi olla vähän pakkoa. Hei! Läkärkää vielä. Talia. Oh, you're back. Isn't Covenant just the best? Kyllä tää on mahtava paikka. It's really great here. Oh, I'm so glad you like it here. Have a good day. Ei se ollut kaikki mitä meillä on asia. Hei. Pärnä. Well, hello. Oh, you're back. Isn't Covenant just the kuuntelee vieressä. Lekeä minusta valittiin. Do you have time for some questions? If it'll help, sure. Sure. Do you know anything about Stockton's caravan? No, sorry, they never came here. I'm looking for a girl. Her name's Amelia Stockton. Have you heard of her? Oh, I'm afraid I haven't. I hope she's okay. Tämä on kyllä niin, että on aineissa ollut päivät pitkä. Tämä ei niin kuin tietäisi, vaikka se talo läpi olisi mennyt karaavaan. Everyone around here is acting suspicious. What are they hiding? Hiding? Why would you think that? We're just real friendly and busy. I gotta go. Arvasin, että tämä on joku seksikultti. Arvasin. Mä tiesin. Teaser. Ei, kiitos. I'll pass. You don't know what you're missing. Huutaa niinku tuo se David Lynchin se hahmo Twin Peaksis. Mikä se on se FBI? Saanko me mitään ottaa? Purkkaa saa ottaa. Evästä saa ottaa. Se vierastalossa näyttää olevat asiat olevan verrattain ilmasi. Safe test. What is it? Why is it necessary? For your safety. Covenant history.
young community formed by like-minded individuals. Alright. Welcome. Mielenkiintoista. Penny Fitzgerald. No, ehkä me sitä otetaan purkat, jos ne saa sieltä ottaa. Aina sitä ihminen purkkaa tarvii tuulettimia. Pöytä tuuletti. Ja tuuletta pöytä. Mitä nuo pullot? Onko ne kenenkään omaisuutta? Ei sano. Onkohan tämä se ovi, mihin me löydettiin se alku? Sitä vaan vähän tuntuu, että... Why does one tiny settlement need so much firepower? Siinäkin on hyvä kysymys. Onkohan se pormestari näin niin kuin yöllä nukkumassa tai jotain? Mitäs me käy sneak? Ted better get on this pronto. Tuliko se tuolta sisältä sen? Cool. Sieltä tuli joku. Brian Fitzger. Welcome. Olisit vaan jättänyt. We don't tolerate violence. Olisit vaan jättänyt aikaisin. Steer clear of those and we'll get along just fine. Mm-hmm. Okay. Don't think I can pick this. Ei se ollut tännissä. Mikä se Iita kissalla? Niin, tuleepa tänne. Uuden. Iita kiss? On se. Voit sinne hypätä. Eri jakso, eri kissa. Aina jommalla kummalla tulee asia. Tämmöstä se on. Ne on niinku jotakin imeväisikäisiä. Aina paljon hoitoja ja huomiota välillä. Aha, tämä oli kovenet haus. Sitten ketä täällä nukkuu, en tiedä. Ted Huntley. A reminder, cat. Covenant is a safe place. Whatever bad happened to you in the past won't happen here. So, some guidelines. Be welcoming, but don't make visitors uncomfortable. Never talk about the Institute. What's a synth? Why are they afraid of them? Niin, mikä on synthi ja mikä on instituutti ja miksi ne pelkää sitä? Kysytäänpä täältä. Hey, Dan. Dan. This whole place has got me on edge. I hope you found something on the caravan. It's a synth. People here are real sensitive about synths. What is a synth? You must be new around here. Kattokohan miten karismaattinen on meidän asu. People made by the Institute. Real advanced machines. Might as well be human because no one can tell the difference between them and us. Everyone in the Commonwealth is afraid of science. Mä oon nähnyt pari ja kyllä mä erottisin ihmisestä aika hyvin. Come to mention it, I've been here a long while and nobody's even breathed a word about them. That is odd. So, what's the Institute? Ask three different people, you get three different answers to that. Wildly different. Most people believe the Institute is behind every manner of ill in the Commonwealth. Sister disappears, or you lose your brahmin. Is that the Institute you're settlement in? Murdered in the middle of the night. Prove the it. Institute. But I've never met a single person that has proof about any of that. But there's no denying synths are real enough. So the Institute's infiltrating us, and I doubt they're doing that for our own good. Vaikea kuunnella samaan aikaan tätä äijää, kun tämä selittää, kun kissa huutaa tuossa tausta. No niin, tuuhan nyt tänne. Otto. Tuuhan tänne.
Gonna answer me or not? Do you have any proof Covenant is involved with the caravan? I got one thing. They deny up and down that Stockton's men ever came here. But they must have been there. There's no reason to bald-faced lie to me. Chipenya. Ulele, papa. Ei ole kissalla enää asia. Niin, loppuko sinulle asiat siihen? Ei se ollut hyvä olla syystä. Niin, hyppähän siihen sängyn. I do have other things to do. Niin. Do have other things to do. No, konkreettisesti sulla ei varmasti ole yhtään mitään muuta tekemistä kuin seistä ympäri vuorokauden siinä ja oot, että me tullaan puhumaan sulle. Do you have any proof Covenant is involved with the caravan? No. I still have no proof. Do you have any other leads? No. If any Covenant leads? Doesn't pan out, then I don't know where to start. Hmm. Across that road if I have to. We'll talk later. All right. Homma on edennyt hyvin. I really shouldn't talk to you. Because I'm busy and all. Talia. Oh, kysytään tältä, mikä on synti. Isn't Covenant just the best? Do you have time for some questions? If it'll... Does Covenant have some sort of problem with sense? Suora asi. I mean, no. The test makes sure that none of those get in here. They promised. Swanson told me the test isn't perfect. An honest Dan is acting real suspicious. You think Dan is one of them? He has been asking a lot of questions about the caravan. Dan all but told me he's working for the Institute. I don't want him to hurt you or your friends. Oh my god! If he finds out about the survivors in the compound, then everything could be ruined! Oh, I have to go tell someone! Huutaa tuolla keskellä pihkaa. I hate this place. No, sä oot nyt yhden sylissä. Hope you found something on. Ollaan kohta ne tulee puukottaa sun maahan. Ei mille paha. Do you have any other leads? No. If Covenant doesn't pan out, then I don't know where to start. I found out about a compound. The caravan survivors may be there. Great. Compound. We just need to find it. If anyone would know where. But he doesn't have the best memory. I saw him once reading a slip of paper while entering his password. Maybe you can find that. I found out about a compound. We need to find out. We'll talk later. Mä löysin sen salasanan, mutta kun minun pitäisi päästä tuonne talliin. Lock's really strong. Sieltä se joku tuli aikaisemmin. Täällä ei niinku... Siellä on joku sisällä, mutta... I'm not a light. I'm not a light. I'm a friend. Ryan Fitzgerald. Jacob Orden. Office key. Ei se ollut siihen. No. Kuka vois arvannut, että pickpocketti on noin hankala. Vaikka mulla on niin hyvä karisma, ehkä siihen olisi tarvinnut agilityä tai jotain. Tai lakkia tai jotain. Ilman ylioppilaslakkia tai muuta alemman tason onnea. Turha yrittää. Miten se mukaan edes... Aa, siinä on tuommoinen henkilö. Ei se kuitenkaan välitä, että mä hiippailen täällä. Ehkä se oli tuokin, joka meidät viimeksi nasalti. Huh? Kuulut kissa. Se kuulut kissa liikkuu tuolla. Tosi luonnoton. Petessan pelit on tällä tavalla pukisia.
kuolet Esaraa. Itse asiassa niinku saan sen tyttären tänne niinku menemään tänne talloon vahingossa. Saisinko mä sen sieltä tehdä pois? Ei. Onkohan mulla pakko sitten ottaa päin? Se ovi ei kyllä tuu auki ja mua mistä alkaa vähän tuntua. Mutta aamu 7 ja katsotaan sitten. Tahtokirjoitin. Kaunisti Valakia. Valakia päin. Kyllä on hieno ja idylli. Täällä sitten nyt asuttaja on. Covenantis. Covenant. Covenant. Kotosa on. Tästä on idylli. Hyvä. Toimisto ei kyllä vieläkään auki, mutta... Tää on vielä täällä mököttää täällä huoneessa. Missähän me voitais pickpocketa tässä yks? Pickpocketa, hei! Täydellistä. Koiran perkele. No niin. Nyt äkkiä. Personal file. Swanson. Keeps to himself. Näistä ei tainnut mitään. Huntley. Fitzgerald. Mentioned the sins as undesirables. Fitzgerald. Noni. Find the location of the secret compound. Five compound runs due to the fisherman. Stationed himself at the Mystic Pines Pond. Mystic Pines Pond. On se, mistä se löytyy. Eikö se ollut sitä paitsi se hemmetin pyörätuoli meistä? What do we have dealing with depression? 12 stages of grief. And some self-help books. Quite the library here. This cell means business. You gave a vankila myös. Enempää se ehkä ei ole varastolla, mutta teippi on kyllä liian arvokasta, että voisin passata. Ehkä myös huuhti. Töksi. Broken radio. Ja päivää, me ei olekaan vielä tavattu. You need any doctoring? Just let me know. Hear anything, doctor? If you want rumors, then Penny's the girl for you. I'd like to stick to fix. Could use some supplies, actually. All right. But go easy on the chems. Go easy on the chems. Mitähän se yritti vihjata? Mä en sillä mitään vihjannut, se on aika suora. Ja nyt nämä kategoriat on taas. Mitä sattuu, mutta katsotaan mitä me saataisiin sille vähän myytyä. Radoveita esimerkiksi meillä on ihan törkeät määrä chettiä. Niin kuin koko rahaa. Kerta tuolla on rahaa, niin se saa ostaa meidän psyköitit chetit. Ja Guai Deathclaw, Radovee. Refined Water. Mitkähän näistä on niinku painavempia sitten. Ribbisit. Damage resist on se varmaan ihan hyvä. Katsia ridet. Tuo joutaa ja...
näköjään niille pottuillekaan ei nyt hirveänä ole käyttöä tässä kohtaa. Hyvä. Kiitos, hei. Jään. Missä se nyt on? No, hei, tää on auki. Oliko tää nyt se kauppa, kun täällä on tuo? Kyllä. Penni. Se on kuulemma juoruri. I hope Swanson didn't give you too hard a time at the gate. If you ask me, I think he takes his job too. No niin, niinpä. Nää naisten kesken voi olla juoruri. Ai niin, se leveli. Well, hello. Nice to meet a friendly face. You're in luck then. Covenant is the friendliest place in the whole Commonwealth. Tämä on kyllä kanssa niinku vaikutuksen alaista. Ilmeisesti tuo lääkäri hengailikin tuossa veittymässä läheisyydessä koko ajan pitää silmällä, että jos tällä rupeaa ottaa suunnit tykyyttään liikaa, niin se tietää, että se on vetänyt taas överin. Kolmas kerta tällä liikaa. Do you have time for a few questions? For you? Certainly. Kylvää siihen flirttipurru. Do you know anything about a missing caravan? You've been talking to Mr. Dan. Mr. Dan? I don't know what he's carrying on about. Ehkä nämä kaikki eti. Pot, if you ask me. Jotkut voi tietää, jotkut. Definitely. He has such an attitude. I know! He's so smug. And Dan so thinks smug. He's the one helping people. He wouldn't know the first thing about making the Commonwealth a better, safer place. Butter her up. Right? He should be thankful you let him in. Instead, he stomps around interrogating people. If the compound did something to his precious caravan, they had reasons for it. Better reasons than a man like him. You know, honey, I was just shooting off at the mouth. Just forget anything I said about that and the compound. I have to go. Että voi mennä, se on kauppias. Hey, you here to shop? If not, I'm sure you've got places to go and all. I hope you... Will some people help me stay in the air? Let me see what you got. You won't find better quality anywhere. Parempi ehkä tehdä kaupat ensin, niin kuin se friikkaa liikaa. Boxing club. Sillä on yksi fuusio ydin. Don't mind if I actually do. Sillä on minkä näköisiä ammuksia. Mikä hassuja jää. Nämä jouttaa kaikki. Katsotaan. Value. Tässä asioita taas on rattaja. Tuo jouttaa. Kulta semmosena jouttaa hyvin. Nämä jouttaa hyvin. Nahka. Ottaa se kiinni. Kupiat. Myyhän ne. Vaikka tavallisetkin. Ja tupunkit kaikki. Nää on sitä vankilavaluutta. Sinne vaan. Eikö on näitä kaikkia kerrota käymään läpi tässä, mutta... Annettaa tätä vähän painavammasta päästä. Taattuja voi myös hittää. Toi. Ja muuta vesiäkin. Dandy boy apples. What fruit corn butter. Mä mietin, että pitää vähän näistä, niin jossain vaiheessa pitäisi tietenkin istuttaakin varmaan johonkin taas joku puutarha. Red away the uskomaton määrä kanssa. Noin. Samoin kuin Red X-iä ja Mentatseja ja Med X-iä ja Mad X-iä. Näitäkin voisi pistää kuudella sataaseen settiä. Glowing fungus, crispy squirrel bits. Mentatseja vähän se. Ai ja mikä Fallout 2, ei meidän tarvinnut. Ei se haittaa. Pikkusen jää vajiaksi, mutta se on aina hyvä info. Tässä kaappiin on myös joku kirjelmä. Ihan ennen tätä asti lukee. No. Minä olen nyt kuitenkin.
tykkää pitäisi. Lempikappale tuolla radiosta. Kissa nyt pois jalosta. Tuo on niin ihan oikeakin kissa, niin on varmasti, että jos olet menossa tuosta portista, niin kato, jos päivystää tuossa portin luona, että se saa taklata jonkun jalaa kuin heti. Hei, Dan. You find out anything about the caravan? Ei vaan huua niin paljon. They took the survivors to a compound. And we're in business. I'll meet you there and we'll rescue ourselves some caravan hands. Ai jaa. Että mä niinku sanon, missä se on, se vaan, että hei, compoundissa. Mitähän tuo pormestari tuossa? Hey, a stranger. It's no secret you've been poking around. Not very neighborly. Hei, mä ostin täältä fuusioytiinan, niin voitko vaikka vettä kättä ja tunkea niin monta sormia haitan niinku kehen. Come out and say what you mean. Maybe you heard a rumor about Stockton's caravan and a certain compound. So, hypothetically, let's say there's something to it. Dan van Pindelle taustalla. We had good reasons. The best. Tell you what, you just stop this investigation and I'll give you a gift. 100 caps. And then you'd be welcome back here as our friend anytime. Surely there's room for compromise. I get Stockton's survivors and we stay friends. I'd have to know more though. That's a tall order. Hmm. A deal like that, well, that's above my pay grade. Tell you what, I'll let the compa know you're coming. Then you let the compa know you're coming. Mikä tuo on tuo accent? Todella erikoisen kuulun. I'll let the compa know you're coming. No, ainakaan vielä se ei hermostunut meihin. Silti me voidaan mennä compoundiin ja räjäyttää kaikki, mikä löydät. Mukaan lukee se Stockmanin lapsi. Meillä on nyt tässä Stockmanin juoksupuokkia henkilöitä. Ainaskaan rojaa vaan vettä täällä. Eihän sieltä tuu edes mitään. Paska ämpärä. Revettiin sitä. Osko vegooti. Kuulehan hippi, jos etit satanasta sun sankoa, niin se löytyy tuota jarrutaimesta. Mä oon maailani osoittamassa suunnassa. Ymmärrätkö? Tässä ampuu reikä tuohon kupoon. Compound. Eli se piti olla tuolla niinku vastapäisellä puolella, niinku siellä oli se kaupungin laita. Laitapa sitten sinne tutkimaan. Siinä se rehellinen Tanske jo meni. Sehän lähti kiertämään kyllä tuota tietä pitkin äsken. Olisiko meillä sitten lähti samaan suuntaan? Tänne suuntaan se lähti talsimaan. Mutta jos se oli se kalareikä tuolla vastapuolella. Oliko meillä mennä tietä pitkin? Mehän ollaan tämmösiä selviytyjiä, niin me voidaan kömpiä vaikka täällä ihan luonnonhalakin läpi. Ai niin, se perkki. Selviytymisestä tulikin mieleen. Katsotaan. Gunnat vielä pari tasoa, että saa paremmat asemodit. Sneakin voisi päivittää. Olisi erittäin kiva. Loppikkiin menee vielä vähän aikaa. Aqua Girl. Ei voi tätä uintijuttua ottaa, kun ei meidän Endurance ole kukaan. No. Ei mennä sitten. Ja sneakkihän se kiinnostaa aina. Täällä olisi muutakin kaikennäköistä jännä ja hauskaa vaan. Wine. Eihän me saahan näistä mitään hauskaa. Ninja. I'm a ninja. One target action girl. Kyllä me mennään sille sneakille, se on meidän eliet on sneak. Seuraavalla levelillä saisi tommosen, että niinku pystytään miinoista kävelleen huoletta. Se kyllä kuulostaa mainilta. Tallennetaan tuo meidän valinta. Se aquatyttö olisi ollut kyllä kivaa, mutta me tarvitsisi kaksi enduransia lisää, että
Jos niinku 3 leveliä investoituna siihen. Hyi taas on munia. Sieltä tullaan taas niitä rapuja, jos kuvia tässä liian. Pikkusen uhalla. Kivolta. Odotan, ettei munait jää vetoketjun väliin. Mä nummin sen mukaan, se on todellinen on. Ystäväni oli, mikä se, sillä on semmonen nasaali. Ystäväni oli matkalla Somerosta Helsinkiin, kun hänen munansa jäivät vetoketjun väliin. Ehkä se on vähän tällainen matalampi, se varsinainen puheääni. Ja lauluääni on sitten sellainen kiekaiseva ja kimakampi, joku saattaisi sanoa. Pahoittelut, mä en tule tekemään tuota enää ikinä. Mutta sekin on hetki, mikä me jaettiin yhdessä. Mukava, että olet ollut täällä. Ei muuta kuin jätä kommenttia. Muista painaa peukaloon videolle, jos olet nähnyt vielä sitä vaan. Joku tyyppi. Ai tuolla on nyt se kala äi. Kalaa meillä. Mikähän täällä on ollut mennyt? Sulla tuo oli jengiläinen ja joku se ystävä. Siinä on rinnalla. Kuka voit jättää helvettiin, niin läytytte sinne. Nää vien kaljat. No niin, kala Jeesus. Mikä homma täällä on, että täällä kuulemma ramppaa sakkeen ja ruukkaan. Koivuu siitä puolelta kaikki aukot. Go find your own fishing spot. Clear out. Go find your own fishing spot. Clear out. Kyllä on pahan tuulinen ukko. Ai niin, ennen kuin mennään pitemmällä asiassa, niin ehkä voisi tuon mekon vaihtaa vielä pois. Vetävääkö mekko siihen yhteen? Hi. Go find your own fishing spot. Clear out. Olisin minäkin tuolla hiusreilla pahalla tuulla. Right arm, right leg, chest piece. Left leg. Siihen tehdään tietysti 2 Enduron. Sunglasses. Niin kyllä hyvä, että ne karisman sitten. Tärkeintä on, että olisi suunnilleen panssarit. Mekko vaihtaa tuohon vielä. No niin, ja sitten mennään vielä tänne kuor. Mikä on kuorkalakki? Aku, ankka ja ukana. Eli te nyt putken, kun meidän pitää mennä. Tuohon on ihan... Eihän mä ketään haariskan päällä voi mennä sinne. People are mucking around the shore at all hours. Scaring my fish. Joo, ymmärrän, että siinä on sulle joku... Olisikohan sinne mitään niinku... Mä epäilen, että tuosta pitäisi mennä tuonne reikään, mutta mietin vaan, että olisikohan tuolla maan päällä mitään luukkua. No, yllättävän hyvin niinku kelluu tämmönen trukilava. En tiedä, kokeilla. Kyllä sä nyt pääsit. Suur. No, kaipa se on sitten oikea paikka. Compound. Epäilyttävää. Kyllä se tämä on. Vain te secret covenant compound. Dan. Keskustellaanpa vähän tuosta, että miten kannattaa ottaa ihmiset pimiis.
Hey, Dan. Some people up ahead. I'll follow your lead. Mä kerron, mihin me onkaan päädytty. Ai niin kuin niillä oli tieto, että me ollaan tulossa. Tosin mä kyllä vaihan mun karismakamattia pois. Että. Ai niin kuin me ollaan Boastonissa. What exactly is this place? I'm asking the questions here. So why should I let you in? Kuka tuo se näyttelijä, se joka oli siinä heton... Se heton... En tiedä. I just want to talk with whoever's in charge here. I'm sure we can come to an arrangement. We'll see. Mani. I'll take it to Dr. Chambers. She can decide what to do with you. Don't try anything. Kyllä se yksi ärsyttävä koomikko meille. Don't try anything funny. Nyt Dan meillä täytyy varata siihen, että me joudutaan ampua tiemme ulos täältä. Mutta jos se siihen menee, niin se menee siihen kyllä huomenna, mä luulen. Tää on liian jännittävää. Kiitos kun katsoit. Jännitys jatkuu tästä huomenna. Jätä kommentti. Tykkää peukaloi. Ennen kuin klikkaat seuraavan videon tuosta. Oikeasta alanurkasta. Kiitos kun katsot. Huomenna nähdään taas. Eipä siinä mitään. Sortsi moo.